Puu on ainoa merkittävä rakennusmateriaali, joka on uusiutuva. Uutta rakennusmateriaalia kasvaa joka vuosi enemmän kuin sitä käytetään. Hyvin hoidettu metsä sitoo itseensä suuret määrät hiiltä ilmakehästä. Kun metsä uudistetaan, alueelle kasvatetaan uusi metsä. Tässä kohteessa kuivaaja päädyttiin korottamaan puuelementeillä. No, puuelementit tuli sen edullisuuden, helppouden takia ja oikeastaan se, että toi rakenne ei olisi kestänyt muuta ratkaisua, että keveys oli yksi avainasemassa oleva tekijä kanssa. Sitten saatiin vielä niin sanotusti huollettua toi vanha katto ja vanha osuus, että se otettiin alas ja katto käsiteltiin, maalattiin ja toi jäljelle jäänyt puuosuus kans huoltomaalattiin ja sitten nostettiin takaisin ylös palvelemaan varmaan seuraavat 40 vuotta. Maneesi on hyvä kohde toteuttaa puusta. Puu on hiljainen, kosteuden tiivistyminen on vähäistä ja se sopii erittäin hyvin ympäristöön. Sekä eläimet että ratsastajat ovat olleet tästä erittäin tyytyväisiä. Puurakentamisen tuotteet, varsinkin järeät puujalosteet, muodostavat rakennuksiin merkittävän pitkäaikaisen hiilivaraston. Myös jalostamisen kaikki sivutuotteet hyödynnetään. Siksi puutuotteiden hiilijalanjälki on hyvin alhainen muihin materiaaleihin verrattuna. Kun rakennus aikanaan puretaan, osa puutavarasta voidaan kierrättää ja käyttää toisissa rakennuskohteissa. Loput voidaan hyödyntää energiana ja tuhkan ravinteet palautetaan takaisin metsän kiertoon.